Tervehdys pitkästä aikaa. 28. paastopäivä menossa ja paino noin 107 kiloa. Haluan lukea teille nyt viimeisen blogikirjoitukseni internetistä. Suomessa on raiskattu aito kristillisyys, totuus, moraali ja oikeudenmukaisuus. Nyt vasta sen oikein ymmärtää kansanedustajaehdokkaana. Esimerkiksi paikallislehteen et pääse vaikka toimittajille ja kuvaajille jakaisi vaalimainoksen ja kertoo, että tässä olisi myös yksi uusi kansanedustajaehdokas uudesta pienpuolueesta. Ei niin ei. Vanhat isot puolueet saavat kaiken ilmaisen vaalimainostilan. Porissa kuvattiin eilen muun muassa ehdokkaiden kenkiä, miten on jalkauduttu vaalityöhön. Se oli jo toisaalta hopittavaakin. Mutta Satakunnan Kansan lehteen pääsee vaan vanhat puolueet kertomaan vaaliteemoistaan. Ja sitten osa vanhoista konkariehdokkaistakin ikään kuin aliarvostavat uusia ehdokkaita, taitavat pelätä mahdollisen tulevan pallinsa puolesta. Ärsyttävää demokratiaa Suomessa. Monasti vanhat isot puolueet pääosin elävät pilvilinnoissa ja väärien arvojen maailmoissa. Ja jos jotain kysyy, vastaukset ovat poliittisia ympäripyöreyksiä. Ei siinä etiketti auta, vaikka kuinka ystävällinen olisi. Suomessa on todellakin muutoksen aika. Maahanmuuttajia, jopa huonon suomen kielen taitavia, otetaan trendikkäästi ehdokkaiksi. Sitten myös paljon moraalittomia, liberaalisti humaaneja henkilöitä on ehdokkaina, joka takuu varmasti aiheuttaa Suomen lopullisen moraalin romahtamisen. No sehän on tarkoituskin vapaamuurarien ja valaistuneiden ylätasoilla ajaa kaikki kristilliset arvot alas maastamme, ja se on heijastunut monen puolueen touhailuun, kuten olette kansalaiset sen huomanneet. Ajan totuutta, moraalia ja oikeudenmukaisuutta takaisin Suomen maahan sekä olen monenlaisia sivustoja perustanut internettiin. Olen kokenut vuodesta 2001 alkaen kymmeniä tuhansia laittomia totuuden sensurointeja, koska okkultistinen eliittimme ei enää kestä totuutta kuulla, peittävät silmänsä ja korvansa, sitten korvaavat totuuden ovelalla valheella, joka syötetään median kautta kansalle. Sekä sallivat monenlaisia Suomea repiviä uusiin ongelmiin rantautumisen. Onneksi Suomen kansa on havainnut tämän ja haluaa muutoksen takaisin aitoihin arvoihin, joka ei ole rasismia, fundamentalismia, ääri, kiihko tai suvaitsematonta suuntausta. Se on aitoa totuutta, aitoa järkevyyttä, aidoilla kristillisillä näkökannoilla, jotka itse Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala on meille antanut ihmisille Pyhän Hengen kautta, säätämyksinä ja lakeina, jotka turvaavat meille aidosti aitoa elämää telluksella, välttyen onnettomuuksilta, suruilta ja turhalta kärsimykseltä. Vastaansanomiset esimerkkitapauksista on turhuuksien turhuutta, ja media onkin valjastettu turhuuksien, valheiden ja moraalittomuuksien esille tuomiseen joka tuutista. Todellinen valta on noin 6500 okkultistin eri tasoilla olevan suomalaisen käsissä, ja huonoissa käsissä onkin. Esimerkiksi Seppo Lehto, joka on oikeusmurhan uhri, on ylisuurella tuomiolla tehty varoittavaksi esimerkiksi, että et voi puolustaa Suomen lintukotoa valheilta ja tekijöiltä, jotka tuhoavat Suomea. Sanoisin, että hävetkää pääosin Suomen esivalta, politiikot, okkultistiset, noin 6500 ihmisen salaseura ja arkkipiispa. Nöyrtykää, kuten Niiniven kaupunki teki Joonan puheen ansiosta. Palatkaa takaisin totuuteen ja aitoihin kristillisiin arvoihin ennen kuin on myöhäistä. Kiitoksia ja jatkosta en tiedä,
Katsotaan. Moikka.